Se on Tapio T. Terve moro hei. Tänään ohjelmassa Pirkan pyöräily. Mun pyöräilykonseptilla. Klassikko matka 134 kilometriä. Eli ajelen missä ajelen. 134 kilsaa pyöräteitä ja hiekkateitä ja ties mitä mettäpolkuja pitkin. Improvisoin reitin päästä, niin palautan GPS-jäljen tapahtuman järjestäjälle ja avot. Tästä tulee Pirkan pyöräilyn suoritus. Koska virallinen tapahtuman rekvisiitta ei ole vielä kerennyt tulla minulle postissa, niin sitten mulla on tänään joku edellisten vuosien muistojen kätköistä napattu numerolappu laitettu rekvisiitaksi tuohon pyöräilylaukkuun. Ja taskussa on myös mitali, jonka voin itse itselleni ojentaa tämän toivottavasti hyvän ja onnistuneen ajon päätteeksi sitten. Pyöränä tänään Helkama Kulkurikymppi alias Nexus 3 matkamies. Tervetuloa kyytiin. 2, 1, hyvää matkaa! Ja sillain startattiin liikkeelle kauniin keväisenä perjantai-iltapäivänä. Puut jo vihertävät. Varsinaisen tapahtuman viikonloppuun aikaa 5 viikkoa tänä päivänä. Tapahtumaehtojen mukaisesti ilmoittautumisesta kesäkuun loppuun asti on aikaa käydä 134 itse ajamassa. Hyvissä ajoin siis liikkeellä. Toukokuuta mennään. Karkeasti olen aluetta, jolla pyöräilen, miettinyt sillä tavalla, että ajattelin tämän semmoinen suorakaitena, eihän sitä ihan suorakaidetta tuu, mutta Kuusijärvi, Herttoniemi, Pasila, Vantaankoski. Ja ajattelin, että karkeasti näiden 4 ääripisteen väliltä varmasti löytyy tarpeeksi 134 kilometrin verran ajettavaa, ettei tarvittaisi aivan lähipuistossa hiekkatien ympyrää pyöriä. Ensimmäisenä suuntaan Kuusijärvelle. Mitähän Pirkan pyöräilyssä Näsijärven tilalla joku järvi olla. Olkoon sitä Kuusijärvi tänä vuonna. Jaha, saas nähdä missä kohtaa pitää jalkautua. Painava teräsrunko on muuten vakaa täälläkin. Vaihde toki on raskas. Svalpe Delta Cruiser. Se vähän varmaan enempi kestää röykyytystä kuin Kaatorskin. Toisaalta jos Nexus-vaihteistossa tai Nexus-vaihteinen kiekko, jossa on sisuri ja se pamahtaa, on isompi työ, koska ruuvailua enempi. Lähdetään siitä, ettei pamaa. KLV tuossa suoraan joenvarressa päättyi. Sitten silmäni bongasivat poluun. Ehkä erikoisin Pirkan pyöräily ikinä. Erikoisemmaksi käyvät matkalla mestaripyöräilijäksi. 12 suoritus muuten menossa. Nyt ollaan saavuttu jollekin tämmöiselle pientalo- ja rivitaloalueelle, missä kartta muistuttaa ruutuvihkoa. Loistava tilaisuus siis ajaa sillä tavalla, että kerää kilometrejä ajamalla mahdollisimman jokainen tie. Manahoja pytinkejä. Kaikenlaista näkeekö vähän soveltaa reittiä. Hauskaa. Urbexia vai mitä se on? Sitten halki peltojen käy pyöräilijän tie. Ajelin tuossa karttanäkymä Karmenissa auki. Poikkean aina vähän sinne tänne. Kiva vanha talo joen toisella puolen ja joku karttaan merkitsemätön metsäpolku. Sehän pitää käydä ajamassa.
Voi olla paikoin vähän hidasta menoa, mutta nautinto sitäkin suurempi. Ei oo renkaat puhki, mutta kävely on mukavaa. Talutetaan välillä. Ehkä juuri tätäkin varten tämä pyörä on tehty. Se on sen helppoon allroad. Sata 8 kilsaa, josta pitäisi vielä keksiä. Nyt on 26,5. Saavutaan Kuusijärvelle, mikä on yksi tämmönen speksattu ääripiste. Ja eka huoltopiste 27 kilsan kohdalla takana. Vähän mietin sitä, mikä on seuraava etappi. Nyt vähän ajelen vailla päämäärää. Minä mietin. Tää vois muutaman kierroksen vettää tuossa Malmin lentokentällä. No niin, täällä ollaan. 7 kilsaa. On kyllä ollut pohjoistuuliset viikot. Hyvin täällä merinopeällä tarkenee. Tuulitakin otin illaksi, jos venähtää tuonne iltapuoleen. Se kauanko leikki kestää. Riippuu paljonko keksii toisia pöljäetappeja. No, pöljäetapit on kyllä pyöräilyn mauste. Täytyy sanoa, että se kiitotiepyöräily huonoa tehnyt. Vaikka pääasiallinen ajatus onkin pysyä näillä vehreillä ulkoiluväylillä. Käyn pellon laitaa. Käytän randopaitaa. Kohta taas tonne metsän pimentoon. Asfaltti ja luonto vuorottelevat. Pirkan klassikolla. Se on sitten kun Herttoniemen pääsen aika lailla puolivälikilometreissä. Kohta on 64. Kyllä ne ekat reissut silloisella Helkamalla oli melko raskaita. Nyt se vähän näin jalkatuntumalla sanotaan saa vateilla eri asioita aikaiseksi, mitä ralehkilla saati sitten kevyemmillä, vaikka alumiinihybridillä. Se on tarkoituskin. Myös on semmonen tietty nöyryys ja kunnioitus maaperää ja pinnanmuotoja kohta, kun ei liian lujaa pääse. Tai jotain tehdäkin. Jokainen polkaisu tietysti palkitsee. Täytyy poiketa saaristossakin. Tervetuloa Killingholman saarelle siis. Saareen ympäri menee suht helppo ajettava polku. Menee vaikka maantie Kilipurilla. On siinä semmoista sopivaa pientä offroad-henkeä aina. Kun yleisimmiltä väyliltä poiketaan johonkin erikoispaikkoihin. Sanoisinko näin. Pähkinöitä täytyy syödä
Ehkä mehua käydään ostamassa lisää. Mehutonkan pohja nimittäin jo pilkistää. Sieltä mä äsken painelin rantoja pitkin. Metriä vaille 69 kilsaa. No sehän ei oo ennen kuin sitten 65 kilsaa maalle, että reilusti alle puolet. Tämähän loppuu kohta. Sinähän järjestyi spontaanisti hetken kahvitauko. Minut pongattiin ikkunasta ja huuettiin kahville. Kunnon kahvipausin jälkeen kyllä kulkee taas. Että sä kaupassakaan tarvitse käydäkö. Se oli vähän mehua tonkan pohjalla. Pistin kylmää vettä hanasta perään ja nestettä piisaa. Ja taas hiekalla. Täällä vaan on hyvä. Näilläkin teillä kaveri kävi mua vähän ajattamassa silloin entisellä Helkamallani ennen ensimmäistä Pirkkaa. Se on jännä, miten niitä tarinoita syntyy. Pieniä detaljeja ne tietysti on. Valmistavuin kuntotapahtumaan ja ajelin sitä ennen siellä valmistautuakseni. Täällä on hanhet kylvyssä. Vähän se on siistiytyä tulevaa viikonloppua aatellen. Pieni pulahdus vanhan kaupungin selkään. Mätä jättää väliin. Rantopuku päällä voi tulla vähän kylmää. Onko muuten sanonut, että ei ole kelissä valittamista? Suunnitelmana tästä pyyhkästä suoritapaanaa Pasilaan ja sukeltaa sieltä keskuspuiston pimentoon ja jotain reittiä Vantaan koskelle. Tästä kun sompailen sinne Vantaan koskelle ja sieltä kotiin jonkun mutkan kautta, niin siinä on kyllä aika näpsäkästi 134 kasassa. Se kokemus, mikä tässä nyt on lähemmäs 200 kilsaa jo tältä viikolta Svalbe Delta Cruisereista. Svalbe Delta Cruiser yleisrenkaista jatkoon. Tuhansia kilometrejä olen ajanut Svalbe Marathon Plusilla. Vähän leveämmät ja painavammat. Kyllä niilläkin nyt ajelee, mutta näillä ajelee paljon mieluummin. Sata kilometriä taitettu ajassa 6:29:38. Sisältää myös pysähyksissä vietetyn ajan. Kohta saavutaan Muroleen kanavalle. Oikeasti tämä mikään Murole on pitkä koskehan siellä. Nyt saavutaan Muroleen nousuihin ja laskuihin. Eli Silvolan tielle. Jos mennään painavalla pyörällä lähteä Pirkanmaan mäkiin, kun sielläkään mitään tasasta ei reitistä varmaan ole, niin pitää vähän omaa mäkikuntaa tietysti koetella lähempänä kotia.
Ihme kyllä nousi polkemalla. Noniin, sitten ollaan Muroleen Kekkosen koululla ja täällä on omakustanteinen limutarjoilu. Myyjä kahtako mä laitan muumilimonaattipulon pöytään. Tää on tullut poljettua. Vaikutat hengästyneeltä. Vasta vielä 30 maaliin. Oi, sitten kotiin suihkuja nukkumaan. Arto kysyi, että onko tässä joku semmonen tuntuu kuin kerroin, kun ajetaan toista sattaa kulkurikympillä. Tuntuu siltä, että haluaisi jatkaa vaan pitempään, mutta pitää osata lopettaa. Tuntuu, että tekee oikeita asioita, kun ajaa tällä pyörällä näin. Ajettavaa löytyy ja jalkaa riittää. Sitähän tämä ei kiinni jää. 120 kilsaa johonkin 7 tuntia 53 minuuttia. Se on hyvä. Se on revetti vauhtia. Ja sillä suunnittelin, että saa näitä paikallisia hiekkateitä tässä pyöriä jonkinlaisen rundin, niin tuossa 9 kilsan päästä sitten saavutetaan tavoitematkaa. Hyvää fiilissä siitä tuleeko sopivan tavoitteen itselleen asettaa ja lähtee tekemään semmoisen, mikä saavutettavissa on. On täällä vain kaunis tämä ilta-aurinko. ...12 Pirkan pyöräilysuoritus. Vielä 8, niin se on sitten mestaripyöräilijä. Joka vuosi lähempänä. Siinä on traktori vähän heikossa kunnossa. Sille ei kyllä ajeta 134. Hyvää iltaa, lehmät. Vähän tässä laskeutuvassa illassa valon määrässä on sama sen kanssa, mitä silloin kun on yö ajanut ja alkaa joskus hyvinkin pikkutunneilla Tampereella valo kajasta ja aamu nousemaan. Kun oli joku muutama kilsa matkaa maaliin, niin pari ilosta yön tallaa ja mä en tiedä mistä ne juoksi pyörätien läpi, läppivät mehtää ja rupesivat kaivaa sammalta. Tämä siis tapahtui vuonna 2010 mun ekan yöpirkkani loppukilsolle ja sitten ne oli, että jes, se on täällä vielä, vuhuu! Kaivo pari siideritölkkiä sieltä sammalikosta ja en tiedä miksi olivat sinne kätkeneet juomansa. Ne oli onnellisia miehiä. Mä olin aivan loppu silloin. Ikkä lähennään Pirkan pyöräilyyn. Ja nyt on 12 kesäkuun ajan maaliin. Helkamalla. Tänään Helkamalla silloin, kun tuo äsken kerrottu tarina tapahtui. Olen jo semmoset pikkuvalot laittanut pyörään, vaikka täällä niin hämärää vielä on, mutta se on hyvä. Hyvä tässä jo 9:30 aikaan ymmärtää ne pistääkö se. Pimiä tulee kuitenkin niin nopea. Tietysti kun aurinkopleksit pääsee, niin näyttää paljon pimiämmältä mitä oikeasti on. Siinä paikassa olkoon maali. 135 ja risaa päälle. 8 tuntia 51 minuuttia on kello pyörinyt. Tää sisältää siis tauotkin. Hei, nyt saa ottaa mitään.
Kahtokaa. Se oli siinä. Ai siitä. Mitalia muistat. Kiitos. Oikea mitali saapuu postissa, mutta tällä mitalilla mut leikisti palkitaan tästä suorituksesta. Leikisti tällä numerolla. Nyt, hyvä ystäväni, mun pyöräily on suoritettu. 12 Pirkan pyöräilysuoritus. Kiitän videon katselusta. Toivotan iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takku varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus jonkunlaisten pyöräläistyötuorten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!